mielestä. Eikö niin, se oli jo vajaksessa joka kerta, kun sulla alkoi. Joo. Oi saatana. Nyt jos sä unohdat vaihtaa, niin mä luulen, että sulla on miinaa joka päivä. Mä oon kyllä juonut viinaa varmaan kahteen kuukautta. Joo. Olutta. Lonkero. Lonkero. Et sä juonut. Lonkuu vaan. Okay, I have to end.